Hyvät kääntäjät tuovat maailmankirjallisuuden olohuoneeni lukulampun alle. Istuessani tuolissa mietin usein, miten köyhä elämäni olisi ilman heitä ja heidän työtään. Mä kirjailijana ajattelen, että kääntäminen on erityisesti pienten kielialueiden maille hirveän tärkeä näin sivistyksellisesti. Ja sitten myöskin samalla käännökset sotii elitismiä vastaan, koska nämä käännetyt teokset on kaikkien saatavilla, ei pelkästään harvojen ja valittujen kielitaitoisten. Hyvä kääntäjä on kirjailijan paras ystävä. Hyvä käännös takaa sen, että meidän suomalaisten romaaneja luetaan myös ulkomailla. Me asutaan pienellä kielialueella ja tällaisella alueella tarvitsemme käännöksiä, jotta meistä kuullaan ja meitä luetaan ulkomaillakin. Suomen kaltaisessa maassa, jossa käännetään todella paljon ja suuri osa siitä tekstistä, yli puolet, jonka kanssa ihmiset joutuu päivittäin tekemisiin, on käännettyä, niin on todella tärkeää, että sen kääntämisen laatu on korkea. Mun mielessäni sellaiset käsitteet kuin kansakunta ja valtio on oikeastaan astioita, jotka kannattelee kulttuuria, eli ihmisen keskeisiä henkisiä sisältöjä itseisarvoisesti. Ja silloin kielen ja sen tekniikan, tarkan kommunikoinnin ja muun muassa kääntämisen vähätteleminen tai aliarviointi on kulttuurin henkistä itsetuhoisuutta. Hyvin tuntemani Viron edesmennyt presidentti Lennart Meri oli tarkka siitä, että vaikka hän osasi useita kieliä, hän suostui virallisissa yhteyksissä puhumaan vain äidinkieltään viroa. Se oli tärkeää siksi, että hän hallitsi, niin kuin ihminen yleensä, sillä kielellä sanomansa täydellisesti. Ja kaikki ymmärtävät, kuinka tärkeää on silloin kelvollinen ja oivaltava käännös.